nyt on perjantai 25. olisiko? 3. Me lähdetään kiertunkaan Poriin viikonlopuksi. Nähdään siellä. Täällä on valot. Täällä on valot. Kerto, mä en oikein tiedä, onko mä eläimien kirjoissa. Pitäisikö sut pissättää, pitäisikö? Se on kauhea tuuli. Mennään pissälle, Kepu. Mennään pissälle. Etsä mä vaihdan vaatteet kyllä eka. Pissälle ei tarkoita herkkulaaria, Kerttu. Pissälle ei tarkoita näin. Ihmeet touhua. Mitäs siis näy? Mut mä kävin, tai siis... Voi vitsi, miksi ei näy? Otan tässä nyt hetki aikaa. Mä nukuin tossa päikkärit. Mä en ikinä nuku päikkäreitä. En ikinä, kun mä haluaisin ja olen yrittänyt. Nyt mä oon niinku mukaanin pariksi tuntia, kun mä oon nukkunut yöllä vaan joku muutama tunni. Ja oli jotenkin kiva, mut mä heräsin siitä silleen, että mikä maa ja päivä ja valuutta ja näistä ja kelloa. Mä oon jotenkin ihan pihalla. On tosti siitä varmaan tunti, kun mä heräsin. Ja kello tulee 22. Mä lähden pikasalille, jos vähän sais silleen jotain ittees liikkeelle, niin varmaan tekisi ihan hyvää. Sain auton lainaksi käyttöön. Tuolla ihan jäätävä tuuli. Siis ihan semmonen niinku myrsky. Tuntuu, että koko niinku... Koko talokin vaan heiluu. Et hanskoja mä en kyllä tarvi. Sä teet siinä. Mä oot peruttanut täältä niin usein pois, et... Eikä niinku... Tarvii edes kattoo, kunhan vain tohon roskis pömpeliin osuu. Ja sitten ettei aio kenenkään päältä, kun täältä peruuttaa pois. Ei tohon salille onneksi on kauhean pitkä matka, mut helpompi silti kuin on auto. Täällä on aika naisten kukkarissa ketään, että toivottavasti on suht hiljasta. Harjasin kyllä hiukset tos äitillä, mut niin kauhean tuuli, että ne menee ihan takkuu silleen heti, kun astuu tuohon ulos. Ja kulmakarvat. Noin, se on hyvä. Treeni tehty. Sitten äiti ja Marko luokse suihkuun. Mennään varmaan leffaan tänään vielä, jos 5 aikaa. Mulla on siis aina äidin kengät. Mä en jaksa rahaa omiin kenkiin. Tänne Poriin asti, kun muutenkin vaan tulee jonkun repunkaan, niin sitten jengät ei siellä sikana tilaa. Nah, olkoot. Tää tuli yhtäkkiä auringonpaiste. Mikä on ihan kiva, mut mä vähän näen huonosti. Tälleen suoraan aurinkoa ajaa. Mut ennen kuin mä menen nyt, tai mä oon just ajamassa takaisin. Ei oo onneksi pitkä matka, mut siis tuli vaan mieleen noista päikkäreistä, mistä mä puhuin, että mä en oikeesti ikinä nuku päikkäreitä, mä kuin yrittäisin niin kuin pitää silmiä kiinni ja kuin väsyttäis. Niin yksi mikä mä haluaisin olisi uusi sohva. Tai ei sen tarvitse olla uusi, ihan sama vaikka se olisi joku antaisi mulle jonkun kämmäisen sohvan, kun ei mun kuitenkaan rahaa ostaa. Mutta en mä myöskään tiedä, miten mä saisin sen mun kämppään. Niin yleensä tuommoisissa niin annetaan ilmatteeksi sohvissa, niin pitää myös itse käydä hakemassa. Mutta mä haluaisin semmoinen sohva, mihin mahtuisi makaamaan, koska toi on... Tavallaan niinku kahden istutaan, mutta eihän siinä oikeesti niinku kaksi istu silleen, tai se on typerä istu silleen ihan niinku tiukassa. Ja sit yksinään kun yrittää makaa, niin on ihme semmos, ei niinku saa jalkoja suoraksi. Ja ne ihmeet ei oikein saa nukuttua päikkäreitä. Mut joo. Mut silti kauhean tuuli, vaikka nyt vilkku, vaikka aurinko paistaakin silleen välillä. Tulee tukettaan, nyt mennään. Ja ollaankin perillä. Mä en tiedä, miksi mä siellä vastaan, että no niin, mä pistän tämän pois. Hommas jotenkin voisi vaihtaa joskus. Se on hyvä äänikirjaa, mitä sä oot viime aikaan kuunnellut. Minkä sä lopetit? Sinun Marko. Tiedän sen, mutta en oo kuunnellut. Tänään muuten pitää sammuttaa valot 20.30. Mikäs se leffan nimi olikaan? Mä en ole, joku Niilin. Mä olin ihan unessa, kun sitä varattiin. Se oli joku Agatha Christie juttu. Se oli jostain kirjasta. Vuoden 37 kirjaa.
Okei. Elokuva siis uusi. Joo. Oh, onpas kauhea valo. Onko sitä edes tarkentanut? Kiipu. Tuli just saunasta. Kello on yli 10. Siis me oltiin ottaessa leppa. Oli hyvä. Musta mikä se oli joku kuolema Niilillä. Mä arvasin sen murhaajan liian aikaisin. Mä halusin olla väärässä, että mä olisin yllättynyt, mutta ihan hyvä leppa. Se päätti skrapleja ja joo, kellot siirtyy huomenna, niin saa nukkua vähän vähemmän, mutta lähden aamulla Marvan kyydistä vasta Turkuun ja kerttujaan hoitoon. Toivovat pääsee aikaisin nukkumaan tänään. Itse maahan. Niin rakaukseen mennessä nukkumaan olet. Joo, huomiseen. Mä oon tullut jonkun aikaa sitten jo kotiin. Pääsin siis Markon kyydissä, lähdettiin tuossa aamulla ja mä nukuin hetken autossa tai torkuin silleen nuokuin. Ja ei kyllä hyvää, koska oli silleen aikainen lähtö, että kuitenkin kun kelloi siirrettiin, niin lähti tavallaan niinku yksi tunti pois niinku yöunista. Joo, vois miten meni pureskella, mutta mulla olisi yksi omena, mikä on niin nahistunut kohta, että se pitäisi syödä pois. Mä tuossa tyhjensin laukkuun vähän se. On se vielä lattialla ja sit mä oon laittanut pyykit kuivumaan ennen kuin mä lähdin silloin perjantaina, niin mä laitoin ne pois tossa ja nyt vaan semmoinen niinku vähän ramasee. Katsotaan jos mä syön tossa ja hetken lepäilen ja jos jaksaa sit vähän jotain kuulumisia kertoa. Kiva nyt tossa naapuri tuli tohon ja tuijottaa. Mut joo, mä nyt tarviin pienen levon taas. Miksi tää pureskeleminenkin tuntuu näin raskaalta? Ei mitään, mutta tekis ainakin. Mä olen itsekin tärättänyt monesti ja ai sairas. Niin, vaikka säännyissä vaihoja kyljeltä. Soittelin tossa Neijan kaa, kun ei ollut muutakaan tekemistä. Varmaan olisi muutakin tekemistä kuin kouluhommia, mut nyt on sunnuntai, niin okei, se on mikä viikopäivä on, niin mä oonko viime viikon sanoin, että no ei tänään vielä. Mut pitää kyllä tehdä. Mutta joo, mä en jaksa nousta, niin saatte nyt päivityksen tässä kun makaan tässä sängyllä. Ei, tuon sataa luntaa. Tai ihme räntää. Niin. Vois me nyt niinku mennä aiheeseen, Olivia? Joo. Mä en oikein tiedä, miten mulla menee. Menee ihan ok. Sitä oli mulla sellaisia päiviä, että tänään ei ollut huono päivä, joten tänään oli hyvä päivä. Mut on kyllä ollut viime viikko oli tosi vaikea ja ahdistava. Ja sit mulla on jotenkin vaikea taas ollut nukkua, ettei oikein saa niinku unta. Vähän huonosti on noita lääkkeitäkin, mut niinku semmoista ihme valvomista ja sit kuitenkin pitää nousta aamulla ja etenkin sit aamu heräämis on tullut tosi vaikea ja jotenkin semmonen, no mä tiedän, viime viikko oli vaan vaikea, mut sit sitä ennen meni kyllä niinku jonkun aika hyvin, näin kavereitakin välillä ja kävin ryhmissä ja ensi viikollakin on yksi ryhmä ja menee paremmin kyllä kuin alkuvuonna. Mut väliin tulee semmosia, että mä en oikein tiedä miten mulla menee. Mut on ollut kyllä paljon myös hyviä hetkiä, mistä mä oon tosi iloinen. Ja terapia oli tällä viime viikolla, tällä viikolla terapeutti oli lomalla, niin sit jatkuu ensi viikolla. Ja ensi viikolla mulla ei poli, kun mä en saanut sinne aikaa. Ja mun vaihtui tukihenkilö tossa ja tänet on niinku sijainen ja se vähän harmitti, mutta elämä jatkuu siitä sitten. Mutta teki kyllä hyvä olla viikonloppu Porissa. Siis siinä mielessä, että mä sain nukuttua päikkärit. Mä oon vuosiin nukkunut päikkäreitä. Mutta on tää hassu olla kotona, kun Kerttu ei oo täällä. Mut se pääsee vähän nyt sit niinku isomman tilan niinku sisätiloissa juosta ja vähän vaihtelua sillekin. Mut kyllä siellä itkemään äiti syli, kun me lähdettiin Markon kaa. Se pääsi sit kuulemma äkkiä yli, et hän ei kauhean muista ikävöidä. Kello tulee vasta 5. Ja sit niinku vanhan kelloa ja talviajan mukaan olisi vasta 4. Musta jotenkin tosi hassua. Mut ihan että on valosaa, mut miksi tuolla on tuollainen sää? Mä jo ehdin nauttimaan niistä. Tai rakastuin siihen jotenkin sen kevätaurinkoon. Ja kun mäkin oon ollut keväisin osastolla useasti, niin sit jotenkin nyt, että sai nauttia, tai pääsee nytkin koko ajan saa nauttia niin keväästä kotona ja vapaalla jalalla, niin onhan tää jotenkin niinku ihanaa. Koska kevät on mun mielestä ihanaa, kun kuulee niinku lintujen lauluja. Ja sitten ei vielä, mutta kohta alkaa tulee sille vähän vihreämpää ja aurinko just paistaa. Mä just rupesin katsoa tässä säätiedotusta, niin nyt näyttää... Sitten mitä laukaa? Ei, kun Turku.
lumisadetta vaan tänään, mutta huomenna pitäisi paistaa vähän. Täällä puolipilvistä ja sitten on tiistai, keskiviikko pilvistä ja loppuviikko pitäisi paistaa aurinkoa. Toivottavasti pysyy, mutta mikä ihme tämä lumisade on. Joo, ei teitä kiinnosta mun sääpäivitykset. Mä oon puhunut tässä nyt 4 minuuttia. Kiva leikkaaminen tämmöisessä ihan turhanpäiväisessä pelottamisessa. Mutta joo, kiittykää video. Näen ensi videossa. Moro!